Te ollaan tehdä tää oma kultakurku soundi äänitys, eli mennään tuohon Rec Audio. Mikrofoni kiinni tuohon laitteeseen vaan, ja sitten siitä pannaan tästä Set Recording Levels. Katsotaan tuolta vähän mitä tulee tuosta noin, että saan täältä asennettua nämä oikeat taajuus. Ja sitten tästä lähtee Record. Ja sitten tästä vaan nauhoitetaan, täältä kuulutaan tästä näitä. 1, 2, 3, 4, oh baby, oh baby. 1, 2, ja se on siellä. Sitten pannaan näin, tallennetaan Otto, keep take. Ja se on sitten siellä, kuunnellaan vaan sitä alusta, mitä siellä on. No näin, sitä on nauhoitettu.